Huomenta vaan ja hyvää tiistata kaikille. Nyt alkaa mun vietäri olla niinku ihan niinku pikkuhiljaa poikki. Vittomasti nää mun edelleen nää mun kuuluisat auton renkaat. Joo, odotin niitä vitu pitkään näitä toisiin renkaan, niitä kesärenkaan, mitä mulle piti tulla. Mullahan on noi kitkat alla. Ja mitä vielä? Viidon eilen tuli matkahuoltoon. Hain ne, no ne oli pussissa, mä vähän vaan kopea kattelin niitä, sit meitin tonne omaan varastoon ja sit mä illalla vielä kattelin uudestaan, kun mä olin kattelin, että vittu, onko noin vittu kitkat? Mut olihan siellä MS-merkintä ja siinä oli kitkarenkaat, voi vittu. Myyjä lähettää mulle kitkat, kun piti kesärenkaat lähettää, niin nyt mulla on niinku kahdet kitkat, joo. Niillä saa ja ympäri vuoden, mut hei, jos mulle myydään myynti-ilmoituksessa kahdet aluvanteet, kesärenkain ja talvirenkain. Silloin ne toiset pitää olla kesärenkaat. Enkä mä halua talvi, tai siis kitkolla ja kesän. Ne on ihan paskat ajettavat, varsinkin vesisateella ja ne kuluukin aika lailla. Ne on pehmeä materiaali. Et voi helvettiä, mä eilen sit panin semmoista viestiä on sille myyjälle, että hei ihan oikeesti, nyt alkaa niinku liekki sammua mulla. Et niin jätkä laittaa mulle viestin. Joo, mutta tiedätkö, kun kitkarenkailu ja läpi kesä ja talvi. Mitä vittu, ihan oikeesti. Ja kun heille on myynyt se edellinen autonomistaja, niin noilla renkaa. Mä sanoin, että vittu, mua ei kiinnostaa pätkääkään, millä se on ne teille myynyt. Miksi sä sit laitat myynti-ilmoitukset, että sä myyt autoa kahdella vanteella kesä- ja talvirenkain? Kesärenkaat vanteella ja talvirenkaat vanteella. Ja mua kiinnostaa paskan vertaa, mitä se on entinen kauppas. Ja mitä se on teille tuonut? Se ei mua vittuukaan kiinnosta. Silloin jos sä oot ostanut ne ja sulla jo antaa, niin sä myyt ne sit kahdella kitkoilla. Etkä kuseta, saatana. Mä en jätä tätä tähän, että nyt ihan oikeesti. Haloo, jotain valoja. Jos ei nyt chat joku päällikkö soita mulle, mä soitan toimarille, teidän toimarille, ja se sekään pitää tajua, niin sit lähdetään eteenpäin. Tälleen. Tänään mulla on tossa. Onko se 11 aikaa ollut, jos joku päällikkö soittaa, joku myyntipäällikkö, että katsotaan mitä silloin. Ja meinaa pyytää vielä vaivan palkkaakin. Saa olla litra lahjakortti johonkin bensa-asemalle. Vittu, mä oon tässä juossut ja hakenut ihan turhaa kaikkea paskaa tuolta matkahuollosta. Ja näillä mennään. Et kyllä alkaa pikkuhiljaa niin oikeasti vituttaa. Et sellaista. Ja kun kaikki lähti siitä silloin, kun autokauppa tehtiin, niin auton takana piti olla, kun auto tuotiin mulle, niin siellä piti olla ne kesärenkaat. Niin yksi, kaksi, oho, ei niitä ollutkaan. Vaan pojat oli kun mä unohtanut ne. Nehän heti toimitetaan sun huomenna seuraava päivänä. Seuraava päivä tuli, niin oho, renkaat ei olekaan. Ne olikin edellisellä ostajalla. Se tuoli vasta sitten parin viikon päästä. Meni pari viikkoa, no nyt ne tuli mulle. Ne on ihan väärät renkaat. Ja aivan hirvees paskas ne oli vielä ne vanteet. Ihan paskaset. Et ihan oikeesti. Haloo. Mutta ei se mitään. Taistellaan tänään. Tulee soittoa, niin katsotaan mitä. Päällikö on mulle asia näihin kuviin, näihin tunnelmiin.